Hei, jos et ole nähnyt minua ennen, olen henkinen valmentaja, kirjailija ja käsikirjoittaja Katri Manninen ja yritän nyt 30 päivän ajan joka päivä tehdä tällaisen päivän teorialähetyksen, jossa puhun jostain henkiseen hyvinvointiin TMS liittyvästä aiheesta. Ja mut voi toivoa näitä aiheita menemään osoitteeseen kutri.net etusivulla on nyt kaavake. Ja koska mun pitää kohta ajella kotiin täältä Helsingistä, niin mennään suoraan asiaan. No, nyt mennään naama ohjelmääriseksi. Ehkä se tästä taas. Tullut naaman lähemmäs, niin ehkä mä saan se. No, ei se enää muuta. Me näillä naamoilla mennään. Puutu asiaan. Äsken, minkä takia mä just nyt teen tämän päivän teoriaan, se, että mä olin ajelemassa täällä Mäkelän kadulla kohti kotia. Mikä tää on Mäkelän katu? Joku Koskelan tiellä kohti kotia. Pois Helsingistä. Ja sitten katselen ympärilleni usein ehkä liikakin niin tapoihin kuuluu. Sitten mä yhtäkkiä huomaan, että siinä on semmoinen ukkeli istuu maassa. Niin kuin istuu maassa jalkakäytävällä. Ja totta kai niin kuin ihan eka ajatus on silleen, että, no, että onkohan se joku juoppo, että niin tavallaan, että, tai ajatus on se, että ukkeli istuu maassa. Toka ajatus on se, että no, onkohan se joku juoppo. Kolmas ajatus on se, että pitäisi auttaa. Neljäs ajatus on se, että mulla on pää kipeä, pitäisi lähteä kotiin. Viides ajatus on se, että ei, nyt mä vedän auto tuonne syrjään ja autan, koska jos mä en auta, niin kuka muu auttaa? Ja niin mä sitten tein. Mä kiskasin auto heti ekaan paikkaan, mihin mä sain ja menin siihen. Ja sitten siihen tulikin toinen mies vielä polkupyörän kanssa ja sitten jututettiin sitä ukkelia, että mikä tää on. Ukkeli ei ollut humalassa. Hän sanoi, että hän on epilepsia ja on ottanut kyllä epilepsialääkkeen aamulla, mutta jalat oli vaan pettänyt alta. Ja hän oli menossa siinä ihan viereen tapaamaan ystävää treffeille, niin kuin siihen lähelle ja oli kyllä tietysti tosi hämmentynyt, ja, mutta ei ollut lyönyt päätään. Ja sitten käytiin, niin kuin katsottiin sen miehen kanssa tilanne nopeasti ja oltiin silleen, että ei, kyllä tähän, joka tuli siihen polkupyörällä. Ja sitten taluteltiin se, nostettiin molemmat se ylös. Se mies ei yksin sitä olisi edes saanut, se oli aika isokokoinen roteva ukkeli, niin vanhempi setä. Tai en voisi olla, että sillä pyöräilijä olisi ollut tiukkaa, mutta sitten nostettiin molemmat se kainaloista ylös ja talutettiin se sitten sinne lähibaariin, missä olikin sitten tyttöystävä odottelemassa häntä, samaikäinen vanhempi rouva, odottelemassa ja sitten käytiin siinä läpi ja mies kertoi, että hän on menossa nyt iltapäivällä, joka tapauksessa oli menossa lääkäriin ja että menee nyt sitten taksilla. Mutta että mietin just sitä, että miten helposti itselläkin, niin kyllä se tulee itse ja se tulee tosi nopeasti, että en mä jaksa puuttua, joku muu puuttuu, mä oon autolla. Käytännössä nyt joku kävelijä menee, ehkä siellä on, ehkä se on juoppo, mitä jos se, niin kuin, että ei se nyt näyttänyt niin pahalta tai että niin kuin, mitä tekisi. Mutta se on vaan sellainen, mä väitän, tai siis mä sanon, on sitä mieltä, että se on vaan sellainen impulssi, joka, jos sä haluat muuttaa jotain tässä maailmassa, jos sä haluat tehdä hyvää, ja vaikka se on pieni teko, niin kuin, että varmaan se ukkeli, jos siitä vaan joku muu olisi ehkä tullut, tai sitten ei, se olisi ehkä kontanut siitä tonne, tai ehkä päässyt itsekin jossain vaiheessa ylös. Niin se, että mä menin siihen, mä autoin sen ihmisen ylös, niin tilanteessa, joka varmaan oli pelottava, että yhtäkin jalat pettää alta vanhemmalla ihmisellä, ja minä ja se toinen ihminen olla ystävällisiä tulla läsnä, niin väitän, että hänelle se traumaattisesti, niin kuin oikein säikä, että pelottavassa hetkessä tuo turvaa se, että ihmiset pysähtyy, on ystävällisiä. Ja sitten toisaalta niin kuin itselle tulee taas se, mitä se tekee, niin se antaa mulle myös sen tunteen, että mä oon tärkeä, mä oon tarpeellinen, ja mä oon mun olemassaololla tällä planeetalla jotain merkitystä. Ja se, että mä pystyin auttaa toista, mulla on siihen mahdollisuus. Ja vaikka pitääkin lähteä kohta ajelemaan, tai pitää olla kohta kotona, niin silti niin kun, mulla on aikaa muille ihmisille. Ja myös tuntemattomille ihmisille. Ja mulla on, niin kun, mulla on varaa auttaa toisia ihmisiä. Ja se on hieno tunne. Plus sen lisäksi, että kyllä mä väitän, että mitä enemmän me niinku tiedostetaan se meidän, se on tutkittu juttu, että jos ihminen näkee jonkun pulassa tilanteessa, jossa ympärillä on muita ihmisiä, jotka vois puuttua tilanteeseen, niin meillä on semmoinen joku vääristymä, joka saa meidät ajattelemaan, että no mä en puutu nyt tuohon, joku toinen hoitaa. Ja ongelma on se, että sit, kun se on kaikilla se vääristymä, tuostakin oli ehtinyt ajaa kuin paljon autoja ohi, eikä kukaan pysähtynyt. Ja mä näin, että siitä oli käveli ihmisiä ohi, eikä pysähtynyt. Ja vasta sitten minä ja sitten tämä toinen äijä tultiin paikalle, niin me pysähdyttiin. Niin
just, että tunnistaa se, että vaikka mulla niin kuin intuitiivisesti niin sanotusti tulee se fiilis, että no, joku toinen hoitaa, mun ei tarvitse hoitaa, niin se on vaan ajatus ja se on nykymaailmassa, se on myös sellainen ajatus, joka olisi niin kuin, jos me halutaan luoda maailma, jossa ihmisten on niin kuin turvallisempi olla, hyvä, parempi olla, niin se on myös se ajatus, joka kannattaisi niin kuin oikeasti oppia sivuuttaa, niin kuin mennä, tunnistaa se ja sitten sivuuttaa se ja oikeasti sitten pysähtyä ja kysyä. Ja tavallaan se tilanne, sitten mä kysyin, että onko kaikki okei, että mitä tapahtuu. Ja sitten todettiin, että hän sanoi, että joo, pitäisi päästä tonne, eikä päässyt ylös, ja sitten me autettiin hänet sinne. Ja toivon, että sitten lääkärissä vähän juteltiin, niin kuin katsoin, että, se, että hän ei ollut, niin kuin, ei ollut menettänyt tajuntaansa, ei ollut niin kuin harhan eikä muut, että säikähtänyt vaan. Ja sanoi, että hän oli viime kesänä ollut samanlainen, että tapahtuma, ja uskon kyllä, että oli menossa lääkäriin, niin toivon, että asia ratkeaa ja selviää. Mutta tämä oli vaan niin sellainen, nyt tuli niin akuutisti, niin ajattelin, että muistuttaisin siitä, että puututaan oikeasti niihin asioihin, kun me nähdään näitä juttuja. Tai voimme kertoa, mun kävi toinenkin, oli lasten disko ja siellä oli sitten yksi poika, joka seisoskeli siellä pihalla. Ei suostunut millään oikein tulee sisään. Mä kävin, kun mä tulin sinne diskoon, niin mä kysyin, että heti, että miksi sä oot täällä ulkona? Tuu sisälle, että sä oot täällä ulkona. Sitten, että ei, että hän on vaan vilvoittelee, tuolla on niin kova meteli ja että vähän tulee niin kuuma, että hän vähän vaan vilvoittelee, hän tulee kohta sisään. Sitten mä uskoin, että okei, menin sisään, ja kyllä mä tiedän itsekin, että se on hirveä meteli. Itselläkin oli kuulokin korvas vaan sen takia, että ei tarvitsisi niin, että se vähän niin kuin blokkaisi sitä ääntä. Ja sitten sitten muutkin vanhemmat kävi välillä kyselemään sitä pojalta, että onko kaikki okei. Okay. Sitten se poika niin kuin jotain kaikille sanoi, että ei hän tule kohta sisään. Sitten lopulta mä ajattelin, että ei hitto, että nyt se on ollut siellä kyllä niin kuin varmaan yli puoli tuntia, eikä meinaa tulla sisään, tai olisiko ollut vähän pidempääkin. Et nyt mä menen niin kuin tarkemmin kysyä. Sitten mä kysyin, että onko kaikki, että kerros nyt vähän lisää, että mikä tämä juttu on. Että miltä sun niin kuin tuntuu, jos sä tuut tuonne sisään. Sitten sanoin, että no häntä alkaa niin kuin huimaa, ja sitten hänestä tulee niin kuin epätodellinen olo. Sitten mä sanoin, okei, että tämä ei ollutkaan nyt vaan sitä, että vähän ei jaksa meteliä. Sitten sanoin, niin, että niin se on vissiin niin kuin ääni yliherkkyyttä, mikä hänellä on. Ja sitten myöhemmin sanoin, että hänellä vähän niin kuin alkaa paniikkihäiriö. Mutta siinä vaiheessa, kun sanoin, että ääni yliherkkyys, mä sanoin, että okei. Okay. Mä käyn katsoa, onko mun autossa korvatulppia. Vähän ajattelin, että ei välttämättä ole, mutta olisi teoriassa voinutkin olla. Ja katsoin, että oliko sitä, että ei ole. Sitten mä ajattelin, että no, mä asun tässä 4 kilsan päässä, että mä ajan nyt sinne himaan. Ja kävin hakemaan, mulla on kotona aina paljon korvatulppia. Sitten mä ajoin himaan, hain sille korvatulppia. Sitten mä tulin täällä, sitten mä nyt tässä on korvatulpat, pistäpäs nämä korviin, että kokeillaan, jos se auttaisi tuohon metelin blokkaamiseen. Sitten se pisti, näytin, miten, sanoi, että onko sulla ollut näitä, on mulla ollut, sitten pisti ensiksi ja varovasti ensiksi yhteen korvaan ja sanoi, että en mä tiedä, että tuleekohan mulla tästä nyt, ja sitten kun tavallaan äänihän kuulostaa erilaiset, kun sulla on korvatulpat, sitten se pani toiseenkin korvaan ja sitten se oli silleen, joo, okei, okay. Sitten mä niin kuin opetin silleen, että miten, että sanoin, että jos sulla alkaa niin kuin ahdistaa, niin muistutin just sitä, että se on vaan, että ne aivot menee vähän sekaisin, että ei ole mitään hätää, ja sitten opetin, että miten hengitetään, niin kuin hengität pitkään ulos, ja sitten vähän lyhyemmin sisään, ja taas pitkään ulos, kun tuntuu, että alkaa se tunne tulla, että niin kuin silleen voidaan hallita sitä, ja sitten mä sanoin, että no niin, lähdetään kokeilemaan tonne, että lähdetään se mukaan, niin mennään kokeilemaan, että on sun turvallinen, että sä voit ottaa mua kädestäkin ja puristaa, jos alkaa ahdistaa, sitten voi olla, että tulla takas ulos, ja sitten ensiksi mennään tuulikaappiin, ja sitten se siellä hengittelee vähän aikaa, sitten päästään tuulikaapista sisälle ja taas näkee, ihanasti näkee, kun toinen keskittyy silleen, joku 10-vuotias tyyppi, niin keskittyy oikein se, joo, nythän osaa. Sitten me mennään siitä, mennään tonne, sitten hän sanoi, että joo, että hän haluaisi mennä ostaa, kun siellä oli popcornia hattara, että hän on ollut vähän nälkä tässä jo, ja mä sanoin, että joo, se on hyvä, että nälkä on just semmoinen, joka pahentaa niin kuin paniikkihäiriötä, että sitä reaktiota, että se on tosi tärkeä, että syöt, ja sitten oli siinä hänen seurana, kun hän osti nämä popcornit ja mikä tää on, hattarat ja hengitteli näin ja niin ja sitä ennen me käytiin siellä yhdessä luokassa ja missä niin kuin oli hiljaisempaa ja sitten niin kuin hän siellä oli ja sitten mä kysyin, no miltä tuntuu, ihan normaalilta tuntuu ja sitten me käytiin jostain popcornit ja hattarat ja sitten hän meni kuitenkin siihen tuulikaappiin vielä syömään se, että ei ihan uskaltanut tulla sisään mutta ei mennyt enää ulos asti. Sitten mä jouduin siihen hoitelemaan vähän muita hommia ja sitten mä katsoin, niin hän olikin käynyt ostaa itselleen lisää jotain popcornia vai limsaa tai mitä se nyt oli, tai ei limsaa, mutta mehua ja nyt olikin taas niin kuin selkeästi vähän sellainen. Sitten mä houkuttelin, että no lopulta, että no mennäänkö? Ja kehuin tietysti, että hei vitsi, että sä kävit jo itse katsoa. Että kato, kyllä sä osaat. Ja sanoit, joo, että kyllä se niin kuin toimii se hengitys. Mä sanoin, niin kato, sä pystyt itse säätelemään tätä sun reaktiota. Ei täällä niin kuin, ei mitään hätää. Ja
sitten tuota, lopulta sai houkuteltua hänet jopa sinne sitten, niin kuin diskohuoneen puolelle vähän katsoa, mitä tapahtui. Ja sitten disko niin kuin alkoikin jo loppua, mutta pointti tässä oli mun mielestä niin kuin just se taas, että meillä on niin kuin yksi lapsi, joka tavallaan olisi nyt ollut niin kuin helpommahan nyt toisin päässyt, jos mä olisin ollut taas silleen, loppukansi, tästä muuten voi olla kuumuusongelma. Niin, helpomman mä olisin päässyt, jos mä olisin taas ollut silleen, että no, olkoon nyt ulkona, jos sitä eikin, niin kuin, jos ei halua tulla sisään, mitä mä teen. Mutta että lähi juttelee ja olisimme voinut olla hakemat niitä korvatulppia, mutta mä ajattelin, että no ei se nyt ole mulle iso homma hakea niitä. Ja se, että jos se sitten auttaa tämän yhden lapsen diskokokemuksessa tekee vähän kivemman ja niin kuin tuntee, että nyt tässä ainakin yritetään jotain. Ja sitten kun me harjoiteltiin, niin en mä nyt tiedä, jääkö sille tästä mitään mieleen, mutta jos jäi, niin säkällähän se saattaa oppia uuden tekniikan ja niin kuin saada sellaisen kokemuksen, että hei, eihän oo tämän ääniyliherkkyyden niin kuin armoilla täysin, että kyllä se pystyy sille asialle tekemään oikeasti jotain. Ja sitä kautta sitten saada lisää itsevarmuutta ja rohkeutta. Kuitenkin niin nuori lapsi, että vielä niin kuin pystyy oppimaan, niin kuin jos näitä, ja sanoin, puhuin sitä, että nyt jos sä alat harjoitella, niin kyllä se siitä, että kyllä sä voit, niin kuin, tästä voi tulla vähän niin kuin sillä, että se alkaa tapahtua itsestä, että se on niin kuin automaattisesti, joo. Ja kyllä mun tuli taas hyvä mieli. Ja ei se mulle mitään maksanut, joka tapauksessa mä joudun olemaan siellä valvojana, aika kului kyllä nopeammin, ja taas tuli itselle sellainen fiilis, että no hei, autoin ihmisiä, tein jotain hyvää. Ja niin kun olen joten osa jotain isompaa. Ja se on mahtava tunne. Niin sen takia kannustaisin teitä niin kun myös aktiivisesti katsoa. Ja eikä ne tarvitse olla mitään isoa. Se voi olla, että avaatte vain jollekin oven tai niin kun, vaikka hymyilette vaan ihmiselle tai sanotte hei tai niin kun, ihan mitä vaan. Kun te alatte sillä silmällä katsoa, että missä olisi tämmöinen tilaisuus jotenkin tehdä maailmasta vähän parempi jollekin ihmiselle. Tai vaikka se on vaan sitä, että vessassa niin kuin kerätte joku roskanveke tai niin kuin paatte paremmin, niin, sekin jo auttaa. Tai käytte sanoa, jos vessassa on vessapaperi loppu, niin käytte sanoa siitä henkilökunnalle jossain julkisissa tiloissa. Ihan pienillä asioilla me voidaan, sä voit niin kuin tehdä maailmasta oikeasti paremman paikan, mutta myös saada sen fiiliksen, että hei, kyllä mullakin on mahdollisuus, mulla on voimaa, mulla on valtaa ja mulla on niin kuin mulla on paljon mistä antaa, mulla on varaa auttaa ja antaa muille ihmisille jotain omasta elämästäni. Mut hei, mä kiitän, että katsoitte, mä lähden nyt ajelemaan, toivon, että kännykkä ei kuumennu liikaa ja ei muuta kuin etsii tilaisuuksia jotenkin tehdä maailmasta parempi paikka tavalla tai toisella. Kiitti, moi!